Miten mä päädyin Helsingin Olkaimen yrittäjäksi? No, kaikki alkoi 2013, kun mulla oli oma ompelimo Nurmijärvellä ja mulla oli ajoittain siinä vähän liikaakin töitä ja mietin, että miten mä saisin siihen riittävästi töitä kahdelle. Silloin Helsingin Olkain oli Jokelassa ja mä kävin aina välillä ostamassa henkselilukkoja. Sitten yksi kerta, kun mä menin sinne, niin Olkaimen työntekijä Maarit sanoi mulle, että Helsingin Olkain olisi myynnissä ja enkö mä ostais sitä? No ihan ensimmäiseksi mä olin, että no en todellakaan osta. Ja sen takia mä laitoinkin aina mun miehen sinne asioimaan, ettei ne saa puhuttua mua ympäri. Mutta se asia jäi vähän pyörimään mun päähän ja sitten kevään jälkeen mä aloin miettimään, että no itse asiassa se voisi olla ihan hyväkin ajatus. Henkseleitä ja vöitä on kuitenkin käytetty aina ja luultavasti niitä tullaan myös jatkossakin käyttämään. Ja siitä mä saisin sitten sitä lisätyötä niin, että mä pystyisin palkkaamaan yhden työntekijän. Sitten syyskuussa 2013 tehtiin kaupat Helsingin Olkaimesta. Aika pian Olkain muutettiin sitten Nurmijärvelle samoihin tiloihin mun ompelimon kanssa. Hyvin pian tuli kyllä selväksi, että mulla ei enää jäänyt aikaa ompelimolle, vaan kaikki aika meni Helsingin Olkaimen kehittämiseen. Eli mä oon ollut nyt yrittäjänä 21 vuotta. Ja jos omasta kokemuksesta voisi jonkun vinkin antaa uusille yrittäjille, niin se on, että koko ajan on uutta opittavaa. Ja jotta sun yritys menee eteenpäin, niin sun on hyvä oppia uusia asioita ja mennä rohkeasti eteenpäin, vaikka niitä asioita ei vielä ihan täysin osaisi. Eli rohkeasti vaan syvään päätyyn ja tekemällä oppii.